No niin, hyvät ystävät, tervetuloa tähän Missio Sakarian tilaisuuteen. Tämä Sakaria on tosiaan Savon ja Karjalan yhteinen tilaisuus. Ja näkisin, että molemmista on edustajia tänä päivänä täällä tilaisuudessa. Ja meillä on aiheena ekumenia vai ekleesia. Ja on huomattava, että tämä on kristittyjen yhteinen rukousviikko, nimenomaan tämä viikko. Ja aivan kuin sattumalta tuli tämä ekumeninen aihe myöskin meidän tilaisuuteemme. Ja rukous on hyvin tärkeä asia elämässä ja se oli Jeesukselle tärkeä. Hän opetti rukouksesta, mutta ei ainoastaan opettanut, vaan kerrotaan jossakin evankeliumissa, että kun vielä oli pimeä, hän meni aution paikkaan rukoilemaan. Me aloitamme virrellä 196. 196. Tänne Jeesus tulimme. Pyhä sana kuullaksemme, ole itse kansamme, sana siunaa sieluillemme, maasta irroita sä mielet, kiitoksesi käännä kielet. Soaistu on järkemme, synnin sumu sielun peittää. Siis oi Jeesus valaise, auta hengelläsi meitä, uudeks luo sä sydämemme. Että sanas tottelemme. Jeesus valo maailman, sydämimme aina loista. Kirkas kuva Jumalan, sielun pimeyssä poista. Anna meille uusi mieli, uudet korvat, uusi kieli. Raamatussa puhutaan paljon yhteydestä ja nimenomaan uskovien yhteydestä. Paavali toisessa Timoteus-kirjeessä kehottaa tällä tavalla. Pakene nuoruuden himoja, harrasta vanhurskautta, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa, jotka huutavat avuksensa Herraa puhtaasta sydämestä. Huomaamme, että Paavali opettaa harrastamaan määrätyn joukon kanssa tätä yhteyttä. Niiden kanssa, jotka huutavat Herraa avuksi puhtaasta sydämestä. Jumalan puhelinnumerohan on psalmi 50:15 ja siellä sanotaan tällä tavalla, että avuksesi huuda minua hädänpäivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Ja alkuseurakunta tunnettiin nimenomaan näistä henkilöistä, jotka huusivat avuksi Herran nimeä. Mutta tämä sanonta on jo aivan Raamatun alkulehdillä. Siihen aikaan ruvettiin huutamaan avuksi Herran nimeä. Kun ihminen oli syntiin langennut, niin hän joutui eroon Jumalasta ja se oli suuri onnettomuus. Ja Jumala jo alussa oli suunnitellut, että mitä tehdä tälle tilanteelle, jotta ihminen saataisiin takaisin hänen yhteyteensä. Ja Jumala suunnitteli sitten lähettää poikansa Jeesuksen Kristuksen ihmiskunnan vapahtajaksi. Nyt me saamme olla varmat siitä, että tänäkin päivänä Herran seurakunta on sellainen seurakunta, joka huutaa avuksi Herran nimeä.
Se merkitsee sitä, että se on riisuttu omasta itsestänsä, omasta voimastansa, omasta viisaudestansa, omista kyvystänsä. Se kääntyy taivaan puoleen tänä päivänä. Ja tähän tarvitaan se, mistä laulussa myöskin laulamme. Särje, oi Herra, sydämet meidän valtavan henkesvoimalla aina. Lyö maahan korska ylpeä mieli, tomua eisäs omehan vain. Mikä ihmisen saa sitten huutamaan avuksi Herran nimeä? Ei ihminen luonnostaan huuda avuksi Herran nimeä. Psalmissa sanotaan, että ahdistuksessani minä etsin Herraa. Olet varmaan huomannut, että myötäät päivät ei vie välttämättä lähelle Herraa, mutta kun tulee ahdistusta, niin silloin me etsimme Herraa. Ja se on aivan oikein. Ja Herra on luvannut, että hän vastaa niille, jotka häntä huutavat. Jeesus itse sanoi, että jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avata. Ja niin me nytkin, ja luotan siihen, että te ystävät olette hyvin pohjustaneet tämän kokouksen rukouksella. Ja nytkin me saamme vielä Herran eteen käydä ja pyytää, että Herra Jeesus itse tulisi meidän juhlillemme mukaan. Rukoillaan. Kiitos vapahtaja siitä, että sinä olet antanut suuret lupaukset niille, jotka sinua lähestyvät rukouksessa. Nimenomaan yhteiselle rukoukselle sinä olet antanut erikoiset lupaukset, Herra. Kaikki mitä te anotte minun nimessäni, sen isä teille antaa. Nytkin me tarvitsemme Pyhän Hengen läsnäoloa. Me tarvitsemme uudistusta, niin kuin Vilho Rantanen rukoilee. Ei riitä, jos kerran sulta. Sun kasteesi siunattu saa, mä tarvitsen uutta tulta, uutta armoa matkallaan. Tätä uutta tulta ja uutta armoa me olemme pyytämässä tähän kokoontumisemme. Siunaa kaikki nämä puheet, keskustelut ja laulut, mitä täällä esitetään. Jeesuksen nimessä. Aamen.